Jannet ja Jaanat, tulkaa vaan kuutin videoit katsomaan. Täällä avataan lootboxei. Mulla on rahaa, niin miksi ei? Nyt on Halloween! Justiinsa alkoi eventti! Nyt on Halloween, tulkaa kaikki oveseen pelaamaan ja myöskin vähän suolaamaan. Aika ois taas, tulkaa vaan Halloween video katsomaan! En tiedä. Tää tuli jostakin. Tämä biisi siellä taustalla mutustaa eräs erittäin hieno herra, mutta tässä on Soldier suoraan Slasherista ja tässä on vaimo zombi sombra juttu. Ja tämän kuun loppuun asti. Ja kaksi lisää hahmoa Junkensteinin revenkissä näköjään, okei. Oi saamari! Vitun hamsu! Ihan oikeesti. Tää on hieno juttu. Mä oon nähnyt kaikki skinit. Ainakin mä luulen, että mä oon nähnyt ne kaikki. Ja tää hamsu on kyllä jotakin vähän liian hienoa. Mutta hei! Alkulaulusta vissiin saitte ihan hyvin idean, että mitä tehdään, koska te ette sitä osannut päätellä videon nimestä tai siitä, että minä olen tehnyt tämän jokaiselle eventille melkeinpä. Ostetaanpa näitä nyt. Ja siinähän niitä on. Ja viime kerralla jäi vähän epäselväksi näköjään ihmisillä, miksi mä ostan vaan 25. Kattokaa, mulla on kredittejä noin paljon, melkein 8000. Ja mulla on muutama legendary skinia lukuun ottamatta. Ihan joka ikinen itemi. Se olisi oikeasti legit rahan hukkaan heittämistä, jos mä ostasin enemmän kuin tämän verran. Tämäkin on jo vähän hukkaan heittämistä. Mä luulen, että mä tuun saamaan paljon duplikeitteja. Mutta, siis oikeasti. Se olisi vaan 25 buksia duplikeitteja, jos mä ostasin 50. Elikkä, lähdetään avaamaan näitä 25. Ja katsotaan, mitä kaikkea uutta vasti on sanonut emoten. Mitä? Tää on luuppaava, voi helvetti! Nyt on komea, ja toi lintu vetää siellä! Okei. Okay. This is fucking great! Tämä on mahtava! Se menee ihan ensimmäiseksi, siis holy fuck! Heti tuli niinku tämmönen impressed, siis tommonen samanlainen luuppaava kuin main hopping viime vuodelta. Sieltä karkki vai kepponen. Ja toinen samanlainen. Ja Scarecrow Wrecking Ball, oh boy. Onko mun mielestä se kyllä sanottiin, että sen nimi olisi Jack O'Lantern sen skinin, niin ihan sama. Ei sillä väliä. Oi, mikä tää? That's fucking cool. Ja joo, Slasher on sen nimi. Ihmiset osasi prediktata kyllä tuon. Tämä on, laitetaan se päälle, se on hieno. Sitten täällä on Pumpki Mari, ketään ei kiinnosta. Slasher Soldieri, joo. Trick or treat. Sanooko kaikki vaan trick or treat tässä vai? Onks se tää juttu tänä vuonna? Okei, no niin, Fora, mitä sä sanot? Melkein jo säikähe. En ole peloissani. Minä olisin ollut, jos olisin sanonut trick or treat. Okei, hyvä. Ei oo kaikki. Trick or treat. Ja sillä on Doomfistin Swamp Monsteri. Skini ja eka legendarinen. Ja se on Slasher. Oh boy. Oh nelit. Tämä on hyvin komea. Tämä on hyvin. Ja siellä lukee Slasher hienosti. No niin. Tämä on hyvä. Jeppe ei saanut Slasher-skiniä Roadhogille, minkä halusi jossain videossa, se oli Siepen kanavalla, mutta Soldier sai nyt. Okei, hamsu. Hieno. Ja laitetaan se vaikkapa tonne. Ja se hienosti menee seinän läpi tuo. Mersillä on pumpkini. Kurpitsa. Eipä kiinnosta. Sitten löytyy Brigitte on saanut highlightin, okei.
No, tämä tosiaan sopii Halloween teemaan, koska toi on oikeasti pelottavin näky, mikä tulee Halloweenina. Tai no siis Halloweenina ja Halloweenina, mutta siis niinku pelottavin näky, minkä tiedät. Tai voi tulla. Banshee, Moira. Se on hieno, hieno skini kyllä. Odotan, että saan sen. Mikä vittu? Koitan nyt yrittäis Winstonia, ja sitten täällä olisi Farahin uudesta skinistä spray myöskin, joka on aika hieno. Se on ihan päheä. Ja täällä olisi sen player-ikoni, sitten Moiralta vähän trick or treat spray the prickittele samanlainen. Okei, no sanot sentään, no, jotakin se jatko siellä, mutta siis japaniksi sentään sanoton Doomfist, vittu. Ei, vittu mikä ilme. Ei jatkoon. Nyt kuulosti aika tota haamuilevalta. Joo, aika. Tää on. No toi kuorepizza vähän niinku pilaa kaiken, mutta siis ihan hieno. Tässä ei taisi toi meka tulla mitenkään taustalle tässä, mikä on aika harvinaista. Ja Hamsu, tommosen pallossa. Sitten. Hamsu! Voi vittu. Silloin mä en edes ennen huomannut, että Hamsulla on tommonen pikku reppu. Mä oon aina ihmetellyt, että mitkä nuo liivit sillä on, mutta sillä onkin tommonen mini reppu selässä. That's cute. Mä otetaan se nyt käyttöön. Joo. Ja Skelemari, Spooky, Scary, Patsimari, sen shivers down your spine. Okei, nää on vaan mälsiä, nää suurin osa Pumpkin Victory-poseista, koska ei toi Jack-O-Lantern, toi kurpissa, toi ei sovi niinku mihinkään muuhun settingiin kuin Halloweeniin. Se näyttää tosi hölmöltä kaikkialla muualla, kaikkina muina vuoden aikoina, ja Ei jatko. No ei. No okay, Hamsu. Ja oi, kato, täällä on palvelijoita vähän. Se on tollanen. Mikä vittu. Mä en muista, mistä toi muistuttaa, mutta mä laitan sen kuvan tähän nytten. Jaha, Winston. Highlight intro. Oo! Oh. That's pretty cool itse asiassa. Vähän tuo viimekin esille joku niinku tätä Winstonin tiedemiespuolta. Ihan hieno, mutta en tiedä. Otetaan päälle. On hieno, mutta tuskin kaikkina vuoden aikoina. Oi mitä. Okei, tämä on hieno tähän mennessä näistä kurpitsa. Victor Posseista. Toi on tosi hieno, kun toi on oikeesti animoitu. Tää olisi ollut tyylisen, jos olisi vähän leijuttanut sitä ihan tavallista samaa kurpitsaa, mitä kaikki muut. Scared, ja siellä on Doomfish järven pohjissa. Sitten legendarista. Ja se on Pride Sombra, jolla on joku virtasysteemi selässä. Minun selässäni on vipu. Älä käännä sitä. No se on käännetty ja muuten se olisi tommonen laatikko. Ihan hieno. Ihan hieno. Jotkut varmaan tuottaa kiihottua. Sillä on tommoset vitun sukkahousut. Mitkä vitun. En minä tiedä mitkä nuo on nimeltä. Siis no tommoset linkerin ja paskat. Jaha, sitten Videomaker Spy there. Kreivitär ei ole hölmö. Hän on tullut OVC:n pelattavaksi hahmoksi nimittäin. Tämä on hieno. Epikiksi yksi parhaimpia ehkä. Vähän liian kirkas toi purpura pinkki tuolla. Ja sitten Pride Player ikoni. Ja sitten Legu. Banshee. Kirkuva kummitusakka Irlannista nimeltänsä Banshee, jolla, oi vittu toi on muuten hieno.
ja piikkikäs. Tämä on hieno ja komea. Tykkään siitä, että no ei, putket on kokonaan kadonnut. Putket, niin, nimenomaan. Että toi niinku tommoista mömmöä energiaa pyörii vaan se ympärillä enää. This is really good. Tämä on todella hieno. Ja sieltä Vitsimari, more like Vitsimari. Am I right, guys? Kahta epikkiä. Main kurpitsan. Snowball on ihan söpö. Mä myönnän sen, mutta muuten tää nyt on aika throwaway. En mä laita tota päälle. No laitan nyt. Mä näytän sen sitten siellä. Tuota noin. Kun mennään katsomaan näitä skinejä tossa lopussa. No niin, ja tää oli jo eka, mikä oli täynnä duplikeetteja. Mä oon avannut 15 täynnä duplikeetteja. Näettekö te nyt, jos mä olisin ostanut 50? Jos mä olisin ostanut 50, niin mä olisin heittänyt rahaa aivan helvetisti ylimääräistä kaivoon, enemmän kuin mun olisi pitänyt. Kattokaa, kun... Siis mä meinaan jo 15 saada kaikki tavalliset temit, nyt mä vaan kalastelen epikkejä legendaryjä tässä vaiheessa. Että... What's the fucking point? Ja toi epikki on massei, että... Mulla on noita kolikoita kyllä paljon, että... Niillä sitten loppuja ostelen ja en vielä ihan pisti loppuja saa kaikkia. No nyt tulee! Ja tämäkin, no niin... No. Yksi niistä harvoista, mikä multa puuttuu, niinku tavan legendarystä. No, hyvä on. Sitten... Noi, no niin, sieltä! Tämä on yksi hienoimpi epikkejä kyllä kanssa. Tää on tosi hieno. Tää on parempi kuin toi Van Helsing, mikä oli viime vuoden legendary. Mun mielestä tää on paljon niinku... En mä tiedä, toi on paljon niinku iskevämpi jotenkin. Van Helsing oli jotenkin silleen jollakin hölmöllä tavalla vaikea selittää, mutta toivottavasti joku älys, mitä mä meinaan, se näyttää oudolle. Ja sitten... No okei. Okay. Veikkaan boksi, saisinko mä vielä yhden legendarin? En, ja se duplikeitti täynnä. Okei, okay, melkein 10 000 kredittiä. Katsotaan, what's new? Mitä kaikkea ei saatu? 1, 2, 3... Legendary skinia jäi saamatta. Kaikki. Hetkanen. Nämä on... Okei, joo, nämä on achievementtia tämmöitä. Joo. Achievementtispreitä. Sitten. Ja muuten saatiin kaikki. Meiltä jäi... No, meillä riittää sopivasti kaikki näihin kolmeen. Elikkä Swamp Monster Doomfist. No kai nyt joku tästä tykkää, mutta... Black Hand on parempi Halloween skini vielä kuin tämä, että tuota, en tiedä, Enchanted Armor Farahi, elikkä taiottu harniska, minkälainen ase, ihan kohtalainen, siisti, joo, ja sitten se tärkein jäi saamatta, Jack-O-Lantern Hamsu, jonka aseet, mä en todennäköisesti, ei oo semmonen, että käyttäisin milloinkaan muullon kuin Halloweenina, mutta give it me, näin. Ja ostetaan nyt saman tien, mulla riittää kreditit, ja niitä ehtii taas sen seuraavaan eventtiin mennessä kertyä, niin ostetaan noin. Nyt on kaikki paitsi Demon Hunter, jota en meinaa hankkia, koska en meinaa ostaa BlizzCon-tikettiä. Ja Chateau Gia on tämän vuoden Halloween treatmentin saanut mappi. Tsekataanpas uudet skinin derrukset täältä Hamsu ensimmäisenä. Ja oi, täällä on pimeää. Oi, karmivaa. Ja todella tunnelmallista ja siistiä. Just oikeeta Halloween tunnelmaa tulee mieleen. Vanhat hyvät ajat, kun TF2 Halloween päivityksissä oli tätä samaa tunnelmaa, mitä mä ikävöin. Edelleen tulee TFN vuosittain ne Halloween päivitykset myös, mutta ei se ole enää sama juttu, kun ei siihen tule käytännössä mitään uutta. Leijuvia kynttilöitä on hieno To the Secret Lab -osuuspaikka.
missä Junkenstein on luultavasti sombran väsännyt syystä, jota emme tiedä. Ja ihan yleisesti hienolta näyttää mappi. Ja Hamsu. Hamsu on hieno pallo. Ja joo. Tämä näyttää erittäin hienolta ja toi vilkkuu vielä toi kurpitsavalo, kun tää Wrecking Ball Mech-juttu sanoo jotain. Toi juttu, millä Hamsu ohjaa tätä, se on tommonen... Mikä se on? Jawbreaker Candy vai karkki vai mikä se on semmonen? Kyllä te tiedätte, semmonen karkki, semmonen kova karkki. Doom Fist! Doom Fish itse asiassa. Eväät heiluu. Totta kai. Ja tuota... Ei, first personista näyttää kyllä itse asiassa ihan hienolta ja sopii tähän mapin veriteemaan hyvin. Tää skinin veri, tää saattaa olla täällä hyvä, koska tää blendaa niin hyvin tänne. Ja ihan komeeltahan tää näyttää kanssa. Ihan on hyvä. Farahi on täällä ilman lentäjää. Hän veti Full Metal Alchemistit ja hän on vain elävä harniska. Ja tuota... Ihan tota hyvältä näyttää. Ja tähän on näköjään Farahin muutokset tullut kanssa tähän päivitykseen nytten, että ampuu vähän nopeampaa ja vähempi cooldownia, mutta tekee tota vähemmän damage splashilla ja tämmöstä. Unohdin katsoa Main ja Macrin välistä, niin katsotaan ne tässä vaiheessa. Mei... Mitä sä nyt oletat? Tää on huonoin epikki, tää on tän päivityksen huonoin skini mun mielestä. Ihan pätevä, mutta... Ei niinkun, ei todellakaan mitään tajunnan räjäyttävää. Ja täältä tämä kuoleman cowboy tulee erittäin räväkän värisellä vihreällä viitalla ja yksityiskohdilla. Ei ainakaan tuo ole vaikeeta huomata, missä tämän skinin käyttäjä menee. Ja täällä olisi tää slasheri, toi liikkuu toi tökötin tossa aseessa. Sieltä on niinku joku moottorisaha. Moottorisaha inspired tää ase, tää aika cool. Ja tuota, tosi hieno. Tää on, oi kato, valoefektit tulee suusta, suuhohtaa tolleen, tai sieltä tulee tommoista savua. This is really cool. Tämä on hyvin hieno. En jää kuuntelemaan, että onko muutettuja ultilaineja tai miten se selviää mulle kyllä myöhemmin. Ja täällä olisi Pride Sombra. Pride eikä Pride. P ja B, kaksi eri kirjainta, mutta enpä nyt keksi mitään erikoista sanottavaa tästä. Ja varmaan tulee ihmiset tekemään hyvin paljon pornoa tästä, mutta muuta en keksi. Ja täällä olisi Graviter, vanha lehmä, rapuhäkki eli katiska. Ja tämä on hyvä, tämä on hyvä. Tämä on tempi epikki, mikä tuli nytten. Oikein pähee, värit sopii hyvin. Vähän sen olisin itse tehnyt erilaisemman väriskaalan, mutta... Mutta tota, on hyvä. Ase on vähän ehkä liian räväkkä. Tää on vähän, ei oikein tuo sitä oikeeta tunnelmaa. Tää näyttää joltain Courtney Gears aseelta. Ja sitten vielä tämä Banshee, mitenkä se nyt suomeksi lausutaankaan. Moira täällä näin. Joka näyttää erittäin hyvältä. Hänellä ei ole sukkia tai kenkkiä ollenkaan. Hän paljaan jaloin kävelee täällä. Ikävä kyllä... Ei vissiin päästä, joo, ei päästä näkemään miltä näyttää, kun käyttää hiilausta. Koska silloinhan noi putket vaihtuis, tai energiapaska vaihtuis keltaiseksi. Ja siinä on korppi on oikeus! Korppi mainittu. Ne pystyy tappamaan. Joo, okei, tämä selvä. Mutta hei, tota... Nää oli tässä. Oikein hyvät setit. Tällä kertaa, hupsis, no kerta nyt kuolti, niin vaihdetaan vielä Hamsu. Mutta paljon paremmat, mitä esimerkiksi Summer Gamesissa tuli, nää setit, sanoisin. Summer Gamesissa oli ihan vitu paskat, nytten on hyvät. Nytten tota tuli uusi Halloweenisoitu mappi,
tosi hienoja skinejä, joista vaan niinku muutama on meh. Tämä on, tästä tulee olemaan hauskaa. Tää on Overwatchin paras eventti, minun mielestä, Halloween Terror. Ja tästä tulee jonkinnäköistä videota sitten ensi tiistaiksi. Koitan keksiä jotain, että eipä mitään. Sanokaa kommenteissa, mikä oli teidän oma suosikki tästä päivityksestä. Ja meikäläinen on Kuutti, palataan ensi kerralla. Hei hei!